Vielä eilen heillä oli kaikkea. Mutta sitten systeemi romahti. Tänään heillä on vain se, mitä jäi jäljelle. Tuhoutuneet kaupungit, kuollut luonto ja tuhoon tuomitun sivilisaation jälkeen jättämät roskaröykkiöt. Kuvittele persessas miljardikilotonnia ydinvoimaa. Kaikkihan me täällä ollaan paskaduunissa. Mikä taideteos! Meidän uusi lelu kyllä hoitaa heidät päiviltä. Tässä maailmassa on helppo luovuttaa ja kääntyä väkivallan puolelle. Mikä pahuus! Panssakin vittu. Sitten se uhkailee tyyppejä ja meinas raiskata yhden kimman ja kaikkea muuta sellaista. Vittu kato, ette kuole ulkona! Huora! Olet kuin isoisänne perse. Vielä on sentään olemassa ihmisiä, jotka etsivät pois pääsyä tältä kirotulta planeetalta. He uskovat uuteen apokalyptiseen profetiaan Maailmalla! ja ovat valmiita pakenemaan. Heillä on teknologia ja tietämys. Siis kakkosen. Heillä on usko ja toivo. Ja sinun taistelusi tulee vielä. Mutta heiltä puuttuu sankari. Satana, perkele, paskaa, vittu. Sitä he tarvitsevat. Sankaria. Nämä lopun ajat huutavat sankaria. Mutta onko kenestäkään siihen tehtävään täällä kuolleiden sielujen autiomaassa? Monet uskovat, että sankarikultti on jo aikansa elänyt ja ovatkin jo luovuttamassa. Jone olikin ihan mamo. Arvasta. Mutta epätoivoon ei ole varma, sillä heillä on vastassaan bensiinin humalluttavat barbaarit, jotka pitävät hauskaa terrorisoimalla maanteita. Tämä hauskanpito on kuin kauan sitten unohdetun sivistyksen hengen tuote. Tapporalli. Kone vastaan kone. Mies vastaan mies. Hyvä päivä Puola tänään. Puola! Näillä maanteillä vallitsee vahvemman laki. Ihmishengellä ei ole mitään arvoa, paitsi kuolleena. Perkele tätä rastelua. Kuolee itse. Ja kun pöly lopulta laskeutuu, olemme yhä sokeita.